useimmiten, etten sanoisi aina, seikkailu alkaa täysin yllättäen. Minähän olen, kuten tiedätte, sanomalehtimies, eikä toimittajalle voi koskaan tapahtua liian paljon. Miluukin kuuluu olevan kanssani samaa mieltä. Siitä on mukavaa, kun se voi näyttää pystyvänsä johonkin. Aivan kuin minäkin, myös Milou vaistoaa, milloin jotain hämärää on tekeillä. Vaikka ei poliisikoira olekaan. Ja sen sukupuu taitaisi parhaiten löytyä puistosta. Anteeksi, vanha ystävä. Tämäkin seikkailu alkoi aivan yllättäen. Olin tervehtimässä kapteeni Haddockia. Olimme kumpikin väsyneitä seikkailuista ja halusimme vain levätä. Halo? Ei, tämä ei ole teurastajalla. Ei, tämä on 431 eikä 432. Kaikin makamin rouva. Uskomatonta. Se oli jo ainakin 10. kerta. Ja taas. Halo, tämä ei ole teurastajan numero. Anteeksi, kapteeni Haddock ei juuri nyt ole täällä. Minä olen kapteenin palvelija, Nestor. Kuulemiin. Olimme kävelemässä suuressa puistossa, kapteeni ja minä. Kapteeni oli juuri päässyt kertomasta, kuinka kyllästynyt hän oli jatkuvaan matkustamiseen. Joo, niin se on, Tintti. Minä olen tosiaan niin kyllästynyt matkustamiseen. Helppohan se on noin sanoa, kapteeni. No, mutta tällä kertaa minä myös tarkoitan sitä, mitä minä sanon. Tules tänne, Milou! Nykyisin minä en kaipaa mitään muuta kuin rauhaa. Ajattele, Tintti, kuinka rauhallista ja hiljaista täällä on. Rauhallista ja hiljaista tuntuu olevan tulossa. Vaikuttaa kuin ukon ilma olisi tulossa tänne päin. Parasta kiirettiä takaisin linnaan. Ai, tuuli vietävä nappasi hattuni. Milou, hae hattu! Hyvä Milou, kilttikoira. Vai kilttikoira, katso millaisiksi puri mun hattuni liemin. Näyttää alkavan tosissaan myrskytä. Nyt jättävä rupeaa satamaakin. Onneksi ei ole kuin 200 metriä matkaa. Hei, katso Tintti, siellä tulee minun uskollinen Nestorini sateenvarjon kanssa. Palveluksessanne, herra. Kiitos, Nestor. Muuten olisimmekin kastuneet ihan läpimäriksi. Nyt suoraan suuntasuojaan. Emme aavistaneet, että meitä vakoiltiin puiden takaa. Ainoa asia, mikä meillä oli mielessämme, oli ehtiä suojaan. Heti kun olimme ehtineet sisälle, soi puhelin. Vastaa puhelimeen, Nestor. Kyllä, kapteeni. Halo? Anteeksi, kuinka? Ei, tämä ei ole teurastajalla. Mutta kiltti rouva, tämä ei käy. Opetelkaa huolellisuutta numeroa valitessanne. Ainakin 30. kerta. Voi olla, mutta Nestor naisille on aina oltava kohtelias. Tämä se on vaarallista käyttää puhelinta ukon ilman aikaa. Mutta Tintti, nyt maistuu pienet tujaukset. Viskiä vai mitä olet mieltä? Joskus jätettäisiin väliin. Voi pyhä poikue, nyt räiskähti lähellä. Mikä se oli? Jossain meni ikkuna. No voihan tulee palava. Katso, joka ainut ruutu tuusan nuuskana. Outoa. Ikkunahan meni rikki vasta jyrähdyksen jälkeen. Nestor, minä vastaan. Halo? Kyljyksiä. Ei täällä kuulkaa ole teille mitään kyljyksiä. Tämä ei ole teurastajalla. Kuulkaapas nyt sitä paitsi, ettekö te tiedä, ettei ukkosella saa käyttää puhelinta. Se voi olla vaarallista. Hyvästi. Mikä se oli? Kapteeni! Mihin kapteeni katosi? Mikä turskahtia se oli? Kapteeni! Mikä helpotus, että olette ehjänä. Mutta missä sinä olet? Täällä, ylhäällä, kattokruunussa. Miten sinä sinne joutuit? No, sitä minäkin haluaisin tietää. No, auta minut alas täältä. No, varo. Nyt minä hyppään. Sillä lailla. Voihan tuura ja tuuran putki. Katso, kiinalainen maljakkari. Kuinka tuo on mahdollista? Ei se ainakaan salama voinut olla. En ymmärrä.
Katso! Ei, minun hieno firenzeläispeilini. Nyt minä ymmärrän, se on tuo sinun Miluusi. Mutta kapteeni, kuinka Milu olisi voinut tehdä tuon kaiken? Sähkökatkosta se vielä puuttui. Voihan 1000 tulen palavaa purduusia. Kuulitko? Voihan pirun kalat. Mikäs se oli? Joku koputti ulko-oveen. Avaanko minä, kapteeni? Avaa vain, Nestor. Nestorilla oli kädessään palava kynttilä, mutta se sammui samalla, kun hän avasi oven. Sisään syöksyi mies. Sisälle rynnännyt törmäsi pimeässä kapteeniin. Kapteeni luonnollisesti kiroili kuin korttihai. Tuhannen turskakin pätiäinen voi katsoa eteen. Kuka se muuten olette? Mitä te haluatte? Se on hyvin pitkä tarina. Valot palavat taas, kapteeni. Kiitos tiedosta, Nestor. Muuten en varmaan olisi huomannutkaan. Jaha, nyt voimme nähdä, kuka se tämä Turilas on ja minkä näköinen. No, mitä teillä oli sydämellänne? Juu, kaikki alkoi tällä tavalla. Minä ajelen kaikessa rauhassa autollani, kun yhtäkkiä tuulilasi ja kaikki muutkin ikkunat, sivuja ohimennen sanoen, pamahtaa pieniksi pirstaleiksi. Siinä minä olen hajonneen tuulilasin ja muidenkin ikkunoiden, sivuja ohimennen sanoen, kanssa keskellä mahtavaa rajuilmaa. Silloin minä sanoin itselleni, Ananias, se on nimittäin minun nimeni, Ananias Päkinen, vakuutusasiamies. Asiaan. Minä sanoin siis itselleni, tuoltahan minä saan katon pääni päälle. Niin minä sanoin itselleni. Anteeksi, voikohan hovimestarini ottaa takkini? No, Nestor, voit ottaa takin. Hän jäiköön tänne sateen ajaksi. Täällähän onkin aika mukavaa, vaikka henkilökohtaisesti pidänkin enemmän modernista kalustuksesta. Ja kylläpä se on mennyt lasia rikki. Pientä perheneuvottelua rouvan kanssa, vai? Mitä juman kautta te oikein lätisette? Minä olen poikamies. Mitä? No, ja mitä noihin sirpaleisiin tulee, niin niihin on salama syyllinen. Salama? Olenpas melkein varma, etteivät vakuutukset ole kunnossa. Mikä onni teille, että Ananias Päkinen sattui olemaan seudulle. Minulla on teille sopiva vakuutus. Vakuutus, joka on kuin mittapukuna teille tehty. Hyvin huomaavasti. Näyttää olevan viskiä tuossa. Minä en pidä viskistä sen kummemmin. Mutta nyt voin ottaa. Ja ottaakin niin sopivasti. No, ottakaa siitä vaan. Kiitos. Minä satunkin olemaan sellainen velikulta, joka ei perusta turhista muodollisuuksista. Minä olen sellainen kaveri, jonka seurassa ihmiset viihtyvät. Suku, mikä nähkääs. Teidän olisi pitänyt tavata minun enoni, Anatole. Siinä vasta vitsin kertoja. Monta kertaa se nauraa ihan mahaan kuralla, kun se poika murjoi tarinoita. Oletteko te muuten kuulleet tätä? Yhdessä junavaunussa istui kaksi... Kippis. Jaha. No, ei sitten. Kippis vaan. Uiha, Erkki. Lasit haja. Ja hyvä viski pitkin lattioita. Tämäpä vasta hauskaa. No, mitäs hauskaa tässä on? No, teidän ilmeenne. Teidän olisi pitänyt nähdä omaa ilme. Sanoin kuvaamattoman hassun kurinen naama. Siitäpä tuleekin mieleeni, kuinka eno Anatole kertoi juttua miehestä, joka meni olutkapakkaan. Näettekö? Minunkin lasini hajosi. Joo, eikö ollutkin vietävä hauskaa? Minusta tuntuu, että siltä, että rajuilma on ohi. Onko teillä muuten minkälaista vakuutusta salaman varalta? Kuulkaapas, Ananias Päkinen. Minulla on vakuutukset kaikkien mahdollisten onnettomuuksien varalta. Aivanko varmasti? Aivan varmasti. Minulla on vakuutus kaikkia mahdollisia vahinkoja varten, kuten nuhaa, koleraa, myrsky, tulvaa, heinäsirkat mukaan lukien. Ainoa vakuutus, mikä puuttuu, on vakuutusasiamiesvakuutus. Sitä ollaan oikea koiranleuka. No, minä lähetän teille sopimusluonnoksen. Tai ei, kun minä tulenkin itse ja tuon sen teille itse. Henkilökohtaisesti. No niin, näkemiin sitten. Nokkiko vanha vihtahousu kaikki vakuutusasiamiehet ja niiden Anatol-enot? Rauhallisesti, kapteeni. Otetaan mieluummin selvää siitä, miksi lasit rikkoutuvat. Okei. Kuulitko? Laukauksia. Ne kuuluivat ulkoa. Hei, siellä on joku tulossa.
Sehän on professori Tuhatkaulu. Kuulitteko laukauksia, professori? Joo, sade on lakannut. Voi juman kautta. Kuinka joku voi olla noin kuuro? Saanko hattunne, professori? Hetkinen. Mitä nyt, professori? Katsokaa, siinä on pikkuinen reikä hatussa. Kapteeni. Mitä arvelet? Luodin reikä. Mutta tämäpä vasta. Näin suuria koireikiä en ole ennen nähnytkään. Pian, kapteeni, äkkiä puistoon. Kapteeni otti taskulampun mukaansa, sillä oli jo ehtinyt tulla pimeä. Tutkimme puiston läpikotaisin. Yhtäkkiä kuulimme, kuinka Milou haukkui jotain. Tänne päin, kapteeni! Milou on löytänyt jotain! On sillä ainakin vainu tallella. Mitä sä on löytänyt? Tuolla pensaassa. Joku makaa siellä liikkumattomana. Onko se? Luuletko, että se... Ei. Hän elää, mutta tästä on ilmoitettava poliisille. Hei, jää sinä tänne, niin minä menen hälyttämään poliisit. Oi mikä päivä! Oi kaivas, mikä päivä! Hyvä, että tulitte, herra. On tapahtunut ihan kauheita. Mitä? Mitä nyt on tapahtunut, Nestor? Se kaunis venetsialainen kattokruunu on tuhansina sirpaleina. Soita poliisille, Nestor. Poliisille? Kapteeni, Sinunhan piti pysyä se loukkaantuneen luona siellä puistossa. Mitä sinä tänne laukkaat? hän on janoinen. Voinko saada vettä? Anna Tintille vettä, Nestor. Minä soitan poliisille. Kun palasimme puistoon, kapteeni ja minä, oli loukkaantunut mies kadonnut. Mutta Milou löysi pensaista vielä yhden miehen. Hei siellä! Ulos pensaasta toiminnan ammus! Älkää, missä nimessä ampuko? Mutta sehän on Päkinen. Se vakuutusketkula. Olen syytön. Vakuutusasiamiehenä voin vakuuttaa, että olen täysin syytön. No nyt kuule ei vakuuteta yhtään mitään. Mitäs teillä täällä vielä on tekemistä? Minun oli piilouduttava, sillä joku ampui minua. Oli matkalla autolla niin kuin bang, bang, bang. Ananias, minä sanon itselleni. Nyt piiloon, Ananias. Poliisit tulivat. Sepäs kävi vikkelästi. Missä uhri on? Tuossa. Oletteko vakavastikin loukkaantunut? En. Kuinka niin? Soittaja sanoi, että joku on loukkaantunut tai haavoittunut. Minä soitin teille, mutta se loukkaantunut on ikävä kyllä kadonnut. Kadonnut? Vaikuttaa epäilyttävältä. Miksi tämä herra sitten tässä väittää, että... Mikäs teidän nimenne on? Päkinen. Ananias Päkinen. Miksi sitten herra Ananias Päkinen väittää olevansa uhri, jos uhri kerran on kadonnut? Olen joutunut murhayrityksen kohteeksi, komissaario. Joku yritti ampua minut. Häntä ei ole kukaan yrittänyt ampua. Hän sattuu kuulemaan luotien viellyksen. Muuten yksi luoti lävisti Tuhatkaunon hatun. Tuhatkauno? Kukas hän on? Tuhatkauno on mun ystäväni. Hän palasi hatun reikä luodissa. Ei kun luotin hattu kädessä. Ei. Tintti, sano sinä, mitä se sanoo? Tintti, kukas hän on? Tintti. Mihin Tintti katosi? Hän oli tässä aivan äsken. Tuoltahan Tintti tuleekin. Saanko esitellä? Tämä nuori mies on ystäväni Tintti, toimittaja ja hänen tunnettu koiransa Milou. Kapteeni, se loukkaantunut lähti täältä autolla. Milou jäljitti häntä tielle asti. Hyvä. Pöytäkirjaan merkitään seuraavaa ammuskelua, mahdollisesti jonkinlainen attentaatti, reikä hatussa, haavoittunut, joka pakeni paikalta autolla, jotakin lisättävää. On vaan joitakin sirpaleita. Sirpaleita. No, tulkaa tuonne sisälle, niin selitän tarkemmin. Ilta olikin sitten oikein rauhallinen, niin kuin seuraava aamukin. Ainakin aluksi. Sitten rupesikin tapahtumaan kaikkea mahdollista. Kapteenin pestessä hampaitaan hajosi lasi hänen kädessään. Erään maitoauton lastina olleet täydet maitopullot hajosivat kaikki. Kun tulimme paikalle, olimme jäädä erään auton alle. Selvisimme juuri ja juuri. Irtamattomat hurjastelijat! Rattiretkutsankin kaharikanoliot! Kapteeni, huomaatteko keitä autosta kömpii? Oikeita emätonttuja. Ystävämme etsivät. Poliisi on pyytänyt meitä tutkimaan tapausta.
Oikeastaan voisin sanoa poliisin pyytäneen meitä huolehtimaan tapauksesta. No, tulittekin juuri oikealla hetkellä. Katsokaa tätä. Lasti maitopulloja sirpaleina, pullojen sisältö pitkin mäkiä. Tuolta tulee professori Tuhatkauno. Hei, Tuhatkauno, aiotko matkustaa? En missään tapauksessa. Minä nimittäin aion matkustaa Geneveen, erääseen kongressiin. Geneve? Etkä ole kertonut siitä mitään? Eipä kestä. Enkä minä ole poissa kuin pari päivää. Mutta nyt minun on pidettävä kiirettä, että ehdin koneelle. Näkemiin. Professori vaikuttaa olevan ainoa, jonka mielestä mikään ei ole hullusti. Kapteeni, etkö ole huomannut, että professori on viime aikoina vaikuttanut epätavallisen hajamieliseltä, jotenkin poissa olevalta. Kuulepas nyt eteenpäin, otetaan nyt herrojen etsivien ajatuksia. No herrat, mitäs mieltä te olette tästä tapauksesta? Meidän on hieman ajateltava. Etten sanoisi ajateltava hyvin paljon. No sitten muistakaa, ettei sanaakaan lehdistölle koko tapauksesta. Minua ei huvita nähdä uteliaiden nuuskivan nurkissa tämän takia. Mitä kapteeni toivoikin, niin ei ainakaan tapahtunut. Aamulehdet olivat repäisseet mahtavat otsikot Mylänsaartin arvoituksesta. Ja eikä mennyt kuin pari tuntia, kun linnan ulkopuolella oli täysi miehitys toimittajia, uteliaita, uutiskuvaajia ja kaikenlaista kansaa. Sitten ilmestyivätkin paikalle makkaran myyjät ja jäätelön kaupustelijat. Läheisellä kedolla istui perheitä eväskoreineen ja kaikki olivat kiinnostuneita kapteenin linnasta. Samaan aikaan, kun ihmiset piirittävät linnaa, me tutkimme kapteenin kanssa professori Tuhatkaunon laboratoriota. Minulla oli oma aavistukseni. No niin, kapteeni. Nyt voimmekin mennä sisälle. Mitä sinä oikein epäilet? Minusta on hyvin outoa, että lasit rikkoutuvat vain silloin, kun professori Tuhatkauno on laboratoriossaan. Tarkoitatko, että professori olisi kaiken takana etsiä sellaista että... Minä en väitä mitään. Minä vain haluan tietää. Tuhatkauno tämän takana. Naurettava. Näetkö tuon kojeen, kapteeni? Joo. Luulen sen olevan jonkinlaisen säteilyn lähettäjän. Se näyttää vaarallisen. Kapteeni, tunnetko sinä tuota hajua? Joo. Savukkeen hajua. Mutta Tuhatkaunohan ei polta. Hän ei sitten voi olla sen se. Aivan oikein. Siksi minä sen panikin merkille. Voihan rantaryövärit. Kuule, silloin on täällä. Aivan oikein. Täällä täytyy olla joku vieras. Hänen täytyy olla tuon oven takana, sillä muualle ei täällä voi kätkeytyä. Aivan oikein. Siellähän se tunkeutuu ja piileksii. Kapteeni, pysäytä hänet. Seis! Tästä sinä ei pääse ohi. Puskii minun! Pahus! Mies pääsi pakenemaan. Se oli varmaan joku ammattinyrkkäilijä, ainakin entinen. Hän oli varmaankin vakoilemassa laboratoriossa. Kapteeni, katso! Savukepaketti ja auton avain. Savukepaketti? Kunhan minä saan vaan sen mursun käsiini, niin... Entäs täällä? Laatikollinen lasinpalas ja se on sittenkin Tuhatkauno, joka oli kaiken takana. Kädet ylös! Menitte vaan helppoon, ettekö mennytkin? Kyllä oli niin hauska temppu, herra Päkinen. Mitä tekemistä teillä täällä on? Toin vakuutussopimuksenne. Hienosti tehty, vai mitä? Savukepakettiin on kirjoitettu jotain. Saako sitä mitään selvää? Geneve, hotelli Gornavin. No, mutta sehän on se hotelli, jossa professorikin asuu. Se tarkoittaa sitä, että meidän on lähdettävä Sveitsiin. Olen ihan varma, että Tuhatkauno on väärässä. Joskos kapteeni allekirjoittaisi tuohon kohtaan? Riivattu rupinrepuuse. Minulla on tärkeämpääkin tekemistä. Meidän on heti lähdettävä Sveitsiin. Genevessä menimme suoraa päätä hotelli Gornaviniin. Kysymme portierilta. Asuuko täällä Tuhatkauno nimistä professoria? Hetkinen. Joo, kyllä. Professori asuu meillä. Kappas vaan, kuka nappaskaa. Meillä oli tuuria. Anteeksi. Voisitteko ilmoittaa professorille, että kapteeni Haddock ja Tintti ovat täällä? Minun on valittaen todettava, ettei se käy. Ei käy. Miksei käy? Koska professori lähti hotellistamme pari minuuttia sitten. Tiedättekö sattumalta, minne hän lähti? Hetkinen. Tänä aamuna hän otti selvää niin menevien junien aikatauluista. Jos minä en ihan väärässä ole, niin hän aikoi matkustaa junalla, joka lähti
lähtee täältä Genevestä 16.40. 16.40, meillä on tasan 7 minuuttia aikaa. Kiirettä, Tintti, pian mä tiedän, vaikka ehdimme. Se on valitettavasti mahdottomuus. Meidän on ehdottomasti saatava puhua professorin kanssa. Hetkinen vain. Voi olla, että pystyn auttamaan teitä. Professori soitti nimittäin useita puheluja huoneestaan. Hetkinen vain. Haloo? Keskus, voitteko sanoa mihin numeroihin professori 1000 Kaunohuone 122 on soittanut tänään? Ja, kiitoksia teille. No, No, saatteko selville? Juu, professori 1000 Kauno on puhunut numeroon 90130 Nionissa. Se on professori Toppoliinon numero. professori Toppoliin. Äkkiä nyt, Tintti, nyt me lähdetään käymään sen professori. Mikä se nyt oli, Pappoliino? vai? Toppoliino. Joo, Pappoliino hyvinkin. Nyt mennään sinne. Koko matkan ajan minulla oli ollut tunne, että meitä varjostettiin. Mutta vasta autossa matkalla Nioniin olin asiasta täysin varma. Nuo varjostavat meitä. Oletko ihan varma? Juu, tuo musta auto on koko ajan roikkunut kannoillamme. Kuljettaja, mitä te etanoitte? Painakaa nallia kiskiin, että jäädä tietukoksi. Ne lähestyvät meitä. Nehän aikovat ohittaa. Ne tulee palavat turjakkeet. Roskajoukon riemun voitot, mitä ne oikein yrittävät? Kapteeni katsoi oikealle puolelle. Vettä, varmaan järvi tuo. Ja niillä on tarkoituksena kiilata meidät tieltä tuohon järveen. Veteen, nuo vaikkukorvaiset virnakkeet! Varokaa! Voi korvainen turkajuksi! Nyt meitä vietiin suoraan hortaan! Meitä kuljettanut taksi syöksyi suoraan järveen. Se upposi nopeasti, mutta onneksi me, kuljettaja, kapteeni Milou ja minä pääsimme pelkällä säikähdyksellä ja onnistuimme uimaan rantaan. Tapauksen nähneet ihmiset olivat avuliaita ja eräs silminnäkijä vei meidät autollaan Nioniin. Nionissa löysimme professori Toppoliinon talon, mutta kukaan ei tullut avaamaan ovea. Onneksi huomasin avoimen kellari-ikkunan ja me menimme sisälle sitä kautta. Näyttää siltä, ettei ketään ole kotona. Vaikuttaa kummalliselta. Kapteeni, tulkaa katsomaan, mitä Milou on löytänyt. Sateenvarjo, tuohan on 1000 Kaunon sateenvarjo. Silloin professorin on pakko olla täällä. Toivottavasti me emme vain ole tulleet liian myöhään. Täälläkään ei ole ketään. Tintti, katso tuonne pöydälle. Pullo ja 2 lasia. Varmaan meitä varten. Mutta katsopas tätä kirjaa, kapteeni. Tässä on kuva aivan samanlaisesta laitteesta kuin professorilla on laboratoriossaan. Siis jonkinlainen sädetykki, tai mikä se nyt onkaan. Sädetty? Mikä kirja se on? Joku amerikkalainen luonnollisestikin. Hetkinen, saksalainen tiede toisen maailmansodan aikana. Ahaa, nyt olemme löytäneet johtolangan. Shh. Kuulitteko, kapteeni? Mitä olisi pitänyt kuulla? Hiljaa. Ja. Katso. Tuolla on samoja savukkeita. Mitä savukkeita? Samanlaisia kuin 1000 Kaunon laboratorion tunkeutujalta oli pudonnut. Voihan roiskeet. Kyllä sinä olet oikeassa. Se kuului taas. Mikä kuuluu taas? Se meteli. Minusta tuntuu, että se kuuluu lämpöpatterista. Mennään sitten joku hakkaa jossain putkeen. Missä? Putket tulevat kellarista. No sitten me mennään kellariin. Hiivimme kellariin. Milou seurasi meitä professori 1000 Kaunon sateenvarjo suussaan. Ääni kuului pannuhuoneesta. Kun avasin pannuhuoneen oven, näimme tiukasti sidotun miehen makavan hiilikasassa. Kukas te olette? Minä olen professori Toppoliino. Kuinka te tänne jouduitte? Minut yllätettiin, sidottiin ja heitettiin tänne kellariin. Kunhan minä vain saan sen 1000 Kaunokonnan käsiini. 1000 Kaunokonnan? Tunnetteko te sen haisunäädän? Kuulkaapas kuunuri. Professori 1000 Kauno on paras ystävämme, että puhukaas vähän niin kuin siihen katsoo. Niin, se on totta. Sitten ei voi muuta kuin onnitella teitä. Teillä on todella hienoja ystäviä. Kuule sässättäjä, kuule tuolla äänenpainolla loppu sässätykset nyt. Ei yhtään pahaa sanaa 1000 Kaunosta, jos saan pyytää. Tämähän näyttää tulevan pahemmaksi ja pahemmaksi. Te varmaankin olette sen roiston kanssa samassa juonessa. Muuten, mitä teillä on täällä tekemistä? No, olemme teille todellakin selityksen velkaa. Todellakin. Voihan nenä. Kylläpäs me oltiin ajattelemattomia.
Noin 15 minuutin kuluttua istuimme professori Topoliinon luona kaikki 3 sulassa sovussa. Olimme kertoneet Topoliinolle oudoista tapahtumista Mulänsaartissa, laukauksista puistossa, professori Tuhatkaunon äkillisestä odottamattomasta matkasta ja oudoista tapahtumista matkamme aikana. Ihmeellinen tarina, jos saan sanoa. Kuulkaapa professori, tunnetteko nämä savukkeet? Boris polttaa tuon merkkisiä savukkeita. Boris. Kuka semmoinen Boris on? Palvelijani. Hän ei kylläkään polta paljoa, mutta silloin kun polttaa, niin aina tuota merkkiä. Hän saa ne suoraan Borduriasta. Borduriasta? Juu, missäs hän nyt onkaan? Aivan oikein. Hän sai eilen sähkeen kotoaan, että hänen äitinsä on sairas, joten hän matkusti heti kotiinsa. Nyt minä alan käsittää. Professori, kuinka kauan olettekaan tuntenut Tuhatkaunon? Sain häneltä kirjeen noin kuukausi sitten, jossa hän kertoi ultraäänigeneraattoristaan. Sitten hän kirjoitti uudemman kerran ja tahtoi keskustella kanssani keksinnöstään, sillä se oli yllättänyt hänetkin tehokkuudellaan. No, minä kutsuin hänet tänne ja hän tuli sitten tänään. Entä sitten? Mitä sitten tapahtui? Aluksi meillä oli hyvin vilkas keskustelu. Sitten keskustelun jossakin vaiheessa Tuhatkauno löi minut tajuttomaksi. Ja sitten heräsinkin kellarissa. Katsokaa tätä kuvaa, professori. Tunnetteko tämän miehen? En. Kuka hän on? Hän on Tuhatkauno. Mitä? Hän on aito Tuhatkauno. Ja se, joka hyökkäsi kimppuun, ei ollut Tuhatkauno, vaan joku, joka esiintyi hänenä. Oi, miten se on mahdollista? Kuka se roisto on voinut olla? Mutta emme saa unohtaa sateen varjoa, sillä sehän on professori Tuhatkaunon. Alan ymmärtää. Todellako? No mikä sinä pihkaat niitä tietoja? Sehän on aivan yksinkertaista. Professori Tuhatkauno tulee tänne, ja mies, joka hyökkäsi teidän päällenne, esiintyi Tuhatkaunolle teinä. Ja esiintyi sitten teille Tuhatkaunona. Aivan oikein. Noin sen on täytynyt tapahtua. No voi nassu ja nassu. Koska nyt olen tässä, kertomassa teille seikkailustamme, merkitsee se sitä, että olen jäänyt henkiin. Aikapommista, joka räjähti professori Topoliinon talossa, selvisivät minun lisäkseni Milou, kapteeni Haddock ja professori Topolino. Mutta se oli todella hiuskarvan varassa. Jo seuraavana aamuna saimme lähteä sairaalasta, jonne meidät oli viety räjähdyksen jälkeen. Ennen lähtöämme meidät kutsuttiin parin juuri sairaalaan tuodun potilaan puheille. Hämmästyksemme ei ollut pienimmästä päästä, kun huomasimme, keitä nuo potilaat olivat. Ei, mutta DuPont ja DuPont. Ystävämme etsivät. Mitä himskattia te teette täällä? Meillä oli huonoa onnea. Etten sanoisi älyttömän huonoa onnea. No oikein emämunarit taas vauhdissa. Ensin meidät pidätettiin. Epäilyttävästä toiminnasta epäiltyinä. Kyselimme nimittäin professori Topolinon naapureilta professorista. Tietysti meidät päästettiin heti vapaaksi. Kun oli selvinnyt, keitä me olimme. Pidätettyinä. Me! Naurettavaa. Entä sitten? Kuinka te tänne jouduitte? Juu, meillä oli tärkeä tiedotus teille. Ja koska kuulimme teidän olevan täällä, niin... Kiirehdimme tänne. Ja tuolla käytävässä. Olivat juuri vahanneet lattian. Ja silloin... Ja silloin meitä vietiin. Minulta murtui oikeasta kädestä luu. Oi! Ja minulta murtui vasemmasta kädestä luu. Ai! Ja nyt me olemme täällä kuin 2 onnetonta kipsipakettia. Molemmat poissa pelistä kertakolauksella. Entä se tärkeä tiedotus? Mikä se oli? Se puistossa haavoittunut, mutta sieltä painut mies löydettiin. Sildavialainen. Siis Syldavi. Kapteeni, oletteko huomannut, että 2 erillistä ryhmää on tässä jutussa mukana? Syldavialainen ja bordurialainen. Kautta syltty taavettilaisen sipsuttelu, nyt on korkea aika löytää professori. Vähän kerrassaan alkoivat palapelin osaset asettua paikoilleen. Kun olimme päässeet sairaalasta ja kävelimme rantakadulle, kerroin teoriani kapteenille. Minusta tuntuu, että kuva rupeaa selviämään minulle, kapteeni. No, minä en ainakaan voi sellaista väittää. Kerro. Uskon professori Tuhatkaunon keksimään kojeen voivan tuhota lasia pitemmänkin matkan päästä. Ehkäpä sillä voi tuhota myös taloja, hyökkäysvaunuja, laivoja. Ei totta, se olisi hirvittävä asia. Ja niinpä tohtori kertoo keksinnöstään Topoliinolle.
Boris saa kirjeen haltuunsa ja hälyttää apuun maansa turvallisuuspoliisille. Aihan tulee palvata tiedä, mutta niinhän se on voinut kyllä tapahtua. Jostakin on myös Syldavia vakoilu saanut vihjeä asiasta ja lähettää oman vakoilijansa Mylänsaarttiin. Syldavian vakoilija joutuu Mylänsaartissa nokitusten bordurialaisen kanssa ja tämä onnistuu ampumaan Syldavialaista. Ne saamari sikakuorut, nehän käyvät selvää sotaa minun maillani. Tuhatkauno lähtee Geneveen ja me seuraamme häntä. Meidät huomataan ja yritetään raivata pois tieltä, koska olemme vaaraksi suunnitelmien onnistumiselle. Varo! Jumalattomat rattiryökäleet, pummipapuusit! Heitellä nyt palavia savukkeita tuolla lailla ihmisten päälle. Hei, katsos. Taas samanmerkkisiä savukkeita. Niinpäs onkin. Tosiaan nehän ovat samanmerkkisiä kuin ne se Bornasenkin tupakat. Ja tuo oli diplomaattiauto. Varmaankin Bordurian suurlähetystöstä. Mutta ei, nekään saa ihan miten sattuu käyttäytyä. Mistä me tavoitamme ne koulutettavat kaalinpäät? Paras palata takaisin Nioniin ja ottaa selville, missä Bordurian suurlähetystö on. Eikä Bordurian suurlähetystön sijaintipaikka ollut lainkaan vaikea ottaa selville. Lienee paikallaan mainita, että Milou kantoi edelleen professori Tuhatkaunon sateenvarjoa hampaissaan. Siis sitä, jonka se oli ottanut professori Toppolinon talosta. Todella viisas koira minun Milouni. Kun ensin olimme käyneet paikalla päiväsaikaan tutkimusmatkalla, päätimme kapteenin kanssa tulla takaisin yöllä uudelleen. Olimme panneet merkille, että helpointa olisi tulla paikalle veneellä. Oli jo pimeää, vaikkakin kuutamoista, kun lähestyimme rantaa. Yhtäkkiä kuulimme moottorin ääntä. Hei, minä kuulen jotain. Niin minäkin. Täällä on kyllä kaikenlaisia itikoita, mutta tuo ei ole itikka. Helikopteri. Helikopteri, mitä sinä täällä tekee? Se laskeutuu pihamaalle suurlähetystön eteen. No, eivätkö nekään voineet tulla muuna aikana? Luulenpa tietäväni, miksi ne ovat täällä. Varmaan noutamassa 1000 kaunoa. Turpa tuo maat. Meidän on estettävä niiden aikeet. Tuollahan 1000 kaunoa tuodaan. Ja mikä määrä ukkoja? Hei, nyt siellä on joku toinen joukko. Ne ovat varmaan syldavialaisia. Yrittävät vapauttaa 1000 kaunon. Vapautta? Aha, ottelu Borduria vastaan Syldavia. Ne ottelevat 1000 kaunosta. Kuulepas, tentti, siihen meilläkin on sana sanottavana. Tule! Kapteeni syöksyi tappelijoiden joukkoon. Yleisessä mylläkässä hänen onnistui tehdä vaarattomaksi yhden toisensa jälkeen. Syöksyin suoraan päätä 1000 kaunon kaapaneiden kimppuun. Mutta enhän minä yksin voinut estää niitä viemästä 1000 kaunoa. Sain voimakkaan iskun takaraivooni ja tulin tajuihini, kun kapteeni ravisteli minua. No, Tintti, herää! Riivatut ryökäleet. Gangsteri Kenove eivät lyödä nyt Tintti tainoksiin tuolla tavalla. Tintti, herää! Ai. Kapteeni, mitä tapahtui? Bordurialaiset hävisivät tappelu ja syldavialaiset veivät professorin veneellä. Meidän on seurattava niitä. Millä me niitä seuraamme? Helikopterilla. Pyhät pukamat. Miksi minä en ajatellut sitä? Miksi sinun pitää aina keksiä kaikki viisaat hommat? Kopterin ohjaamo on tyhjä eikä lähistöllä näy bordurialaisia. Pian sisään, kapteeni. Kiirettä, Tintti. Bordurialaiset ovat huomanneet meidät. Niitä tulee tuolla kuin meren mutaa. Minä kiirettä. Rauhallisesti, kapteeni. Nyt lähdemme. Oi, kaivaiset markkinat. Se on vientiä nyt eikä 15. päivä. Tämähän käy mukavasti, vai mitä sanot, kapteeni? Minä olen kiertänyt maailman meren moneen kertaan, mutta vain laivoilla. Tällä kertaa minä menen nyt vettä pitkin helikopterillakin. Pienen tovin lennettyämme huomasimme veneen. Ohjasin suoraan sitä kohti. Revittävät rutalet. Nehän ampuvat meitä. Meidän on lisättävä korkeus. Äkkiä nyt, Tintti, äkkiä ylemmäksi. Kapteeni, yritä saada radiolla yhteyttä vaikka poliisiin. Radio on siinä vieressäsi. Halo, SOS. Minä kutsun poliisia, SOS, kuuntelen. Täällä SB31. Olen radioamatööri ja kuulen teidät.
Huomio, SP-31 täällä, kapteeni Haddock. Kuuntelen. Ei voi olla totta. Jos se on se sama kapteeni, jonka minä tunnen, niin mitäpä tässä muuta kuin tööt. Voi juman kautta, minä tunnen tuon äänen. Ananias Päkiäinenhän se täällä aalloilla pelaa. Mutta onhan se ihan poskettoman mukavaa, että tekin olette radioamatööri. Sittenhän meillä onkin mahdollisuus ihan milloin vain jutella uusista vakuutuksista. Päkiäinen, kuunnelkaa nyt on tosi kysymyksessä. Me olemme helikopterissa Genevänjärven yläpuolella. Seuraamme roistoja, jotka ovat kidnappanneet professori Tuhatkaunon. Hälyttäkää poliisi ja vähän äkkiä. Kuulepas vanha viittakuoto. Luuletko sä Ananias Päkiäisen olevan noin helposti huiputettavissa? Ei käy, kippari. Helpompia narrattamia sinun on etsittävä, että juksaamaan pystyt. Mutta hyvä yritys, todella hyvä yritys. Sinä paloiteltava pässinpää, tämä on totta. Hälytä heti Ranska ja Sveitsin poliisi, täällä tarvitaan pikaista apua. Mites pitäisit, jos ottaisin ja soittaa rimpauttaisin Englannin laivaston paikalle? Taikka pari ydinkäyttöistä sukellusvenettä voisi olla paikallaan Genevejärvellä. Ainakin mukavia katsella. Etkö sinä kapinen konekaappari voi ottaa tätä tosi? Nyt juuri ylitämme Ranskan ja Sveitsin rajan. Hei, minä kadotin sen näkymistä. Ei, tuolla ne ovat. Menivät juuri autoon. Auto lähtee liikkeelle. Yritämme seurata niitä. Taisit pikkupoikana haluta urheiluselostajaksi, kapteeni. Olet harjoitellut salaa, vai mitä? Taipumuksia sillä kieltämättä on. Päkiäinen, minä otan vaikka minkälaiset vakuutuksen, jos nyt kuuntelet minua. Ja mihin hintaan hyvänsä, kunhan mä otan tämän vakavasti. Tinti, varo! Korkea jännitejohto! Se oli lähellä. Päkinen, me syöksymme maahan! Selvisi. Siinä mentiin ihan puilla latvoissa. Upea. Todella hullumatonta, kapteeni. Te olette uskomaton. Teisenkin lihaalattu ketkula. Minä vannon puhuvani totta. Lopettakaa jo, hyvä kapteeni. Minähän tukehdun ja lasken kohta alleni. Lopettakaa, kapteeni. Se on jo liian myöhäistä. Meiltä loppuu bensiini. Niiden on täytynyt osua bensiinitankkiin. Yritän laskeutua tielle niiden eteen. Tiedä vaikka saisimme ne pysähtymään. Tuo kuulostaa järkevältä. Nyt mentiin, kapteeni! Nyt laskeudutaan! Se onnistui. Auto tulee tuolla. Pian ulos kopterista, kapteeni. Joo. Tästä ei mennä ohi. Helikopterihan sulkee koko tien. Arvasit väärin, kapteeni. Ne kiertävät ojan kautta. Käsittämätöntä. Oikeita venkuloita ajamaan. Jos me jäämme tähän ihmettelemään, emme näe niitä enää koskaan. No, mitä me nyt voisimme tehdä? Jatketaan peukalokyydillä. Peukalokyydellä? Minäkö peukaloisin? Joo, no, miksikä se ei? Rehellisyyden nimessä on minun myönnettävä, että uskoin sen olevan paljon helpompaa kuin se oli. Teimmepä mitä tahansa, ei kukaan halunnut pysähtyä. Vasta kapteenin heittäydyttyä erään auton eteen, että se melkein ruhjoi hänet, saimme yhden auton pysähtymään. Mamma mia, miksi lepää minun auton konepelti? Te haluta jotain vaikka. Voisitteko tehdä meille todella suuren palveluksen? Jahtaamme erästä autoa, jolla matkustavat gangsterit ovat kaapanneet hyvän ystävän. Oh, mamma mia, gangsterit cosa nostra caponi tutti capi. Ystävät lentää istumaan minun auto, prego. Avanti, italialainen auto,
maailman paras ja nopein molto bene avanti. Kuulkaa, ettekö te vois ajaa hieman rauhallisemmin? Diabolo, venttiili naputtaa. Ei se on venttiili, ne on mun hampaani. Hei, se on tuo Chrysler, tuo joka katosi juuri tuon mutkan taakse. Molto bene, me ottaa se kiinni ja ohi avanti. Voidaan poppipatpatukat, minusta ei varmaan ole yhtään paikkaa. Ei ole. Vartioitin rautatie ja puomi laskeutuu juuri. Emme ehdi millään. Eikö italialainen auto ollakin maailman paras? Rautatie tai mikä tahansa, niin ei kun avanti vain. Jos tämä näin jatkuu, niin minä ainakin se sydänkohkauksen. Me tavoitamme ne. Ajakaa niiden eteen ja pakottakaa ne pysähtymään. Nyt jarrua. Huomata, italialainen levyjarru maailman ainakin yksi oikein hyvä jarru. Eikä? Kun olimme saaneet taka-ajamamme auton pysähtymään, luulin, että vapauttaisimme professori Tuhatkaunon ilmaisen suurempia vaikeuksia, mutta pettyin hyvin katkerasti. Vaikka tarkastimme auton kuljettajan vastalauseesta huolimatta niin tarkkaan kuin osasimme, emme löytäneet jälkeäkään Tuhatkaunosta. Meidän oli yksinkertaisesti päästettävä auto lähtemään. Tämän lisäksi saimme niskoillemme vielä raivostuneen italialaisen, jonka mielestä me olimme vain petkuttaneet häntä päästäksemme hänen kyytiinsä. Te pettää minua vain. Minä satsa henki sen vuoksi, kun kaksi hullu haluta nopeasti ajavan auton kyytiin. Nyt te nähdä, kuinka pian te tallaa jalan. Voihan taivaitten tupekset, mihin kaikkeen viattoman ihmislapsen pitää joutua. Mutta mihin Tuhatkaun oikein katosi? Jäikö hän moottoriveneeseen vai seurasimmeko väärää autoa? Mahdotonta. Mehän näemme omin silmin. Oi minkälaisia tomppeleita me olemmekaan. Mitä? Mitä sinä, Tintti, nyt hourit? Tietenkin professori Tuhatkauno oli kätkettynä autoon. Hänet oli kätketty takaistuimen alle. Takaistuimen alle? Kuinka niin, takaistuimen alle? Auton takaistuin oli huomattavasti korkeammalla kuin etuistuin. Tietenkin hän oli siellä. Oi mitä typeryksiä me olemmekaan. Voi hampahkene. No mitä me tässä vielä kuhnitaan? Ai, taasen kutsuu tie kauas kulkemaan. Professori Tuhatkaunon ansiosta saimme nähdä paljon kauniita maisemia. Marssimme eteenpäin siihen saakka, kun näimme pienen yksityiskoneen valmistuvan laskuun. Tuo kone näyttää laskeutuvan. Jos lähistöllä on lentokenttä, olemme pelastuneet. Tuolle pellolle se näyttää laskeutuvan. Kapteeni, minusta alkaa tuntua... Et kai tarkoita, että tuo kone on hakemassa professori. Kyllä tarkoitan. Pidetään sitä kiirettä. Meidän täytyy estää se. Katso, Tintti. Chrysler, ne ovat jättäneet sen tähän. Voihan nykytaiteilijat, olit oikeassa, Tuhatkauno oli kätketty takaistuimeen. Näitkö, kapteeni, että kone oli syldavialainen? Paras palata Geneveen. Mitä me siellä? Sieltä lennetään Syldaviaan. Olisihan minun pitänyt tuo itsekin tajuta. Jo seuraavana päivänä lensimme Genevestä. Mutta emme lentäneet Syldaviaan, vaan Borduriaan. Sillä lehdistä näimme bordurialaisten hävittäjiin pakottaneen erään syldavialaisen matkustajakoneen laskeutumaan sen loukattua Bordurian ilmatilaa. Emme voineet kuvitellakaan muuta kuin, että kone oli se, jolla professori Tuhatkauno kuljetettiin. Me siis lensimme Sohodiin. Ja siellä, yllätys, yllätys, meidät otettiin todella ystävällisesti vastaan. Kapteeni, on suuri kunnia toivottaa tervetulleeksi maahamme ensimmäisenä kuussa käyneet ihmiset. Amai? Tekö tiedätte... Minun täytyy saada myös puristaa kättä miehen kanssa, joka otti ensimmäisenä historialliset askeleet kuun pinnalla. Amai? Kiitos, kovin ystävällistä. Kuten varmaan tiedätte, bordurialainen vieraanvaraisuus on kuuluisaa. Saatte mukaan 2 tulkkia, jotka tulevat seuraamaan teitä kaikkialle ja vastaavat turvallisuudestanne. Teillä on täydellinen vapaus tulla ja mennä niin kuin haluatte täällä vieraanvaraisessa maassamme. Ajattele, Tintti, mitä roistoja nyt meitä valvotaan kuin vankeja. Anteeksi, mitä sanotte? Olemme todella otettuja suuresta ystävällisyydestänne. Tulkkine vievät teidät hotelli Srorriin, josta teillä on varattu huoneet. Toivon teidän viihtyvän kauniissa maassamme. Amai! Vasta illalla onnistumme livistämään bordurialaisilta vahdeiltamme. Siitä hetkestä alkaen olimme karkureita. Ja millä hetkellä hyvänsä voisimme törmätä poliisiin, jolla olisi pidätysmääräyksemme. Jossakin vaiheessa jouduimme Sohodin oopperaan, jossa oli sattumalta väliaika. Piilouduimme yleisön joukkoon ja luikahdimme sisään näyttämön sivussa olevasta ovesta. Yhtäkkiä kuulimme jonkun kutsuvan meitä. Ei, mutta Tintti, ajatella. Oi kuinka ihanaa nähdä teidät täällä.
Ihan perskat, että Tintin täytyy olla tommonen julkis. Madame, lauloitte ihanasti. Oi, senkin imartelija. Te olette siis tullut tänne juhlimaan minua. Te ja tämä teidän kalastajaystävänne. Kalastaja, juu, aivan oikein. Päivää vaan, madame. Tulkaa toki pukuhuoneeseeni. Minun ihailijoitteni ei tarvitse seistä käytävässä. Sillä hetkellä rouva Castafiorin pukuhuone oli turvallisin paikka. Ajattelin, että voisimme hengähtää hetken hänen pukuhuoneessaan, mutta vain minuutti sen jälkeen sai Castafiori uuden vieraan. Säpsähdin, kun kuulin vieraan nimen. Hän oli Eversti Spons, poliisipäällikkö. Meidät notti vanha vihtahousu. Madame, poliisipäällikkö ei saa nähdä meitä täällä. Oh, mamma mia, mitä nyt teemme? Madame, keksikää äkkiä nyt jotain, madame. Minä tiedän. Pian tuonne verhontaa piiloon. Siellä vaatteiden seassa olette turvassa. Sitten hiljaa kuin hiiret. Irma! Kutsukaa Eversti sisään. Madame, minulla suuri kunnia osoittaa kunnioitustani suurelle italialaiselle satakielelle. Minun on pakko kertoa olevani täällä virran toimituksessa. Mieheni nimittäin etsivät 2 ulkomaalaista vakoilijaa, joiden oletetaan piileskelevän täällä Uupperassa. Vakoilija, tähän hullu. Kapteeni, hiljaa! Oi, kuinka ihanan jännittävää. Meidän turvallisuuspoliisimme on onnistunut kutsumaan maahamme erään tiedemiehen, jonka keksintö tekee meistä koko maailman herroja. Oi, kuinka mahtavaa. Joo, niin on. Nyt kaikki kiinni siitä, että pystymmekö taivuttamaan tiedemiehen luovuttamaan keksintönsä kaavan meille. Huomenna hän saa valita, antaa kaava meille, jolloin hän vapaa lähtemään, tai niskuroida, jolloin tulevaisuudessa voi tulla hänelle hyvin ikävä. Minulle muuten on vapauttamismääräyskin laitettu valmiiksi taskuuni, jos hän nyt suostuu luovuttamaan keksintönsä meille. Mutta entäpä jos hän maastanne päästyään kertookin teidän pakottaneen hänet luovuttamaan keksintönsä teille? Sitäkin me olemme ajatelleet. Minulla on täällä taskussani 2 maasta poistumislupaa. Ne ovat 2 kansainvälisen punaisen ristin edustajalle, joiden läsnä ollessa professorin on vannottava tullensa Borduriaan vapaaehtoisesti. Joskus ihmisellä on enemmän tuuria kuin järkeä. Everstin takki roikkui samassa syvennyksessä, missä me olimme piilossa. Ei tarvinnut muuta kuin ottaa professori Tuhatkaunon vapauttamismääräys ja niiden 2 punaisen ristin edustajan kulkuluvat Everstin takin taskusta. Baginin linnakkeeseen meneminen sen jälkeen olikin pelkkää lasten leikkiä, etenkin kun olimme asiaan kuuluvasti pukeutuneita. Eversti Spons on siis lähettänyt teidät. Kyllä, herra vartiopäällikkö. Meidän pitäisi noutaa se professori Tuhatkauno. Jaha, paperit näyttävät olevan kunnossa. Mutta varmuuden vuoksi minun on tarkistettava asia. Sallittehan. Luonnollisesti. Halo, ZTP. Täällä puhuu majuri Kardok Baginin linnakkeesta. Yhdistäkää Eversti Sponsille. Vai ei ole vielä saapunut? Kenen kanssa minä puhun? Jaha, vai niin. No sitten te voitte varmaan auttaa minua. Tekin. Nämä 2 punaisen ristin edustajaa, heillä on Everstin allekirjoittamat paperit. Niin. No sittenhän asia on selvä. Amai. Kaikki kunnossa, hyvät herrat. Käsken vartioiden noutaa professori Tuhatkaunon, niin voitte viedä hänet. Kaikki sujui kuin rasvattu. Tuhatkauno oli aivan äimänä, kun hänelle selvisi, keitä punaisen ristin edustajat olivat. Professori, se olen minä, Haddock. Myötäkää pois, että tämä oli yllätys. Onko teillä kauankin ollut valkoinen parta, kapteeni? Älä tajua yhtään mitään. Professori, me olemme naamioituneita. Tuossa ratin takana on Tintti. Tintti ei ole mustatukkainen. Anna mun kaikki kestää, se on perukki. Tuo mies tekee musta vielä hullun. Me olemme viemässä teitä rajan yli. Turvaa. Minun sateenvarjoni. Mihin olette hukanneet minun sateenvarjoni? No sen te saatte myöhemmin. Ensin meidän on päästävä Geneveen. Toivottavasti ne eivät keksi huijaustamme liian aikaisin. Pelkoni osoittautui oikeaksi.
En usko, että olisimme ikinä päässeet rajan yli, ellei me olisi luopuneet autosta ja ottaneet käyttömme hyökkäysvaunua, jonka joku etsintäpartio oli hetkeksi jättänyt. Emme vielä siinä vaiheessa tajunneet, kuinka onnekkaita olimme taas olleet. Tintti ajan varovasti. Minähän ajan niin varovasti kuin osaan, mutta en ole ajanut hyökkäysvaunua sitten kuumatkan jälkeen. Minun sateenvarjoni. Missä on minun sateenvarjoni? Voi taivaitten vaakunat, missä on minun sateenvarjoni? Voi, onko tuolla olevina jonkinlainen vitsi mukaan? Möykätänyt sateenvarjosta tässä tilanteessa? Ei kapteeni, en minä muuta kuin haluan tietää, missä minun sateenvarjoni on. Ettehän te vain ole hukannut sitä. Rauhallisesti, professori Mötemanni taivaan, rauhallisesti. Me nyt olemme sattumalta hukanneet teidän sateenvarjonne Genevessä, jos oikein tarkka täytyy olla. Mikä helpotus. Minä nimittäin pelkäsin teidän hukanneen sen. Keksintöni kaava on nimittäin kätketty sateenvarjoon. Häh? Kaava? Ei kapteeni, ei saappaaseen, vaan sateenvarjoon. Ultraäänikeksintöni kaava on mikrofilmillä, jonka olen kätkenyt sateenvarjoon. Tuolla on raja. Voihan vempain. Ja siellä on tiesulku. Vaikuttaa siltä, että niitä on varoitettu. Koko raja on suljettu. Nyt otti olkileipä. No tästä ei selvitä nyt millään. Tullirakennus on ainoa heikko kohta. Ei voi olla totta. Aiotko ajaa tullitalon läpi? Ajoimme läpi tullirakennuksen heikkojen seinien suoraan vapauteen rajan toiselle puolelle. Olimme lähellä juuttua kiinni rakennuksen raunioihin, mutta selvisimme kuitenkin. Seuraavana päivänä Genevessä menimme löytötavaratoimistoon ja annoimme Miluun etsiä. Ei mennyt kuin 20 sekuntia, kun se oli löytänyt oikean sateenvarjon satojen löydettyjen sateenvarjojen joukosta. Minun sateenvarjoni. Minun vanha, rakas sateenvarjoni. Milu, sinä olet todella mahtava. Katsokaapas, näin se käy. Käden sijaan irroitetaan, näin, ja sitten vain karistetaan mikrofilmit kämmenelle. Mitä? Ne eivät olekaan täällä. Nehän on varastettu. Minun mikrofilmini on varastettu. Ei, nyt tämä menee liian pitkälle. Mutta minä olen ihan varma, että pistin ne tänne. No ei se minua liikuta pätkääkään. Minä haluan kotiin. Tajuatko kotiin? Minä haluan kotiin rauhaa ja hiljaisuuteen. Niinpä matkustimmekin Muleen saartiin. Siellä meitä odotti vielä yksi yllätys. Kotiin päästyämme kiiruhti professori huoneeseensa, mutta syöksyi sieltä kiihtyneenä alas portaita halliin. Mikrofilmit, ne olivat minun yöpöydälläni. Ja minä kun en koskaan ole hajamielinen. Voihan nenä. No, lopultakin saamme levätä rauhassa. Mordurialaiset eivät siis voi tehdä mitään ilman noita piirustuksia. Ei kun yöpöydällä. Ja ilman näitä eivät bordurialaiset voi tehdä yhtään mitään. Mutta tarkemmin ajatellen, eivät bordurialaiset ole ainoita, jotka metsästävät näitä piirustuksia. Taitaa olla parasta tuhota koko kaava. Se on varmaankin paras ratkaisu. Teenkin sen viipymättä. Heitän ne takkaan, jos sallitte. Jos sallimme. Siitä tulee elämäni paras liekki. Lopultakin rauhassa. Ovikello. Nestor, avaisitteko? Kukahan se siellä soittelee? Pian se nähdään. Ei! Voihan ähkimät rakunat, tämä tästä vielä puuttui. No terve, kapteeni. Vanha konna. Urheiluselostaja ja kaikkia muuta mukavaa. Ettepä arvaa, mitä minulla on mokanani. Nimittäin vakuutussopimus. No nyt ei sanaakaan enää vakuutuksista, Väkiäinen. Ja nyt Väkiäinen on hyvä ja haihtuu täältä vakuutuksineen ja kaikkineen. Terveisiä Enolle!